Tervehdys arvoisat jäsenet. Eli nyt olisi jäsenille huutokauppa ja Jani Pöllänen myöskin on mukana tässä poikkeuksellisesti. Eli iPhone 8 Plus ja lähtöhinta 200 €. Täysin toimintakuntoinen puhelin. Ja saan tän täältä näppärästi. Laatikko mukana tietysti. Ja tässä se lasi on ehjä. Vähän siinä on sormenjälkiä, mutta ei pahasti. Ja takapuolet on tämmönen. Ja täyteen on ladattu virtaakin, että ei muuta kuin käyttelemään. Mutta joo, eli tämmönen olisi 200 lähtöhinta. Ei tämä huutokauppa hirveän kauan voimassa. Ja sitten Instagramin kautta tai sähköpostilla sovitaan yksityiskohdat, mutta se, joka tämän haluaa, huutaa itselleen saa. Ja tämä tosiaan tämä koskee nyt vain jäseniä vahvistettuna Jani Pölläsen uskomattomilla tarjouksilla. Mutta näin, Jani Pöllänen sen takia, että me ollaan aikaisemmin käyty kauppaa ja on todettu hyväksi tämä kaupankäynti, niin sen takia hän on mukana. Mutta muuten jäsenille ei randomi huutoja tästä. Mutta 200 lähtöhintaa, että siitä joka haluaa, niin saa lähteä huutelemaan jäsenistä.